Hi, hello. No niin, moro Pappu. Moro. Terve. Se on aika mukava fiilis, kun näet sitten muutaman vuoden päästä, kun olet itse tuolla liikenteessä ja tulee vaikka vastaan joku vähän tutun näköinen auto ja siellä sun oma tekemä soltta pyörii. So, what's the most exciting thing about your work? We are working with software that has not been released for cars that have not been released, and it's you and it's your family that's being driven in that car, and so it needs to be safe. Kavereita on täällä ollut töissä ja he ovat sitten suositelleet tätä ja yleisesti autosofta kiinnostaa ja autosofta on kuitenkin sellainen kehittyvä ala, että se on semmoinen aika monipuolinen ja pääsee tekemään aika erilaista, mitä esim. Oulussa niin kuin muita firmoja olisikaan. Parasta on varmaan kuule työkaveri ja semmoinen oma tiimi, minkä kanssa päivittää tehdään niitä hommia. Well, it sounds so exciting. You're basically making the future. You're making a safer, more cool future. Well, look, when you say it that way, it feels quite great. It feels quite cool. Yeah. Ei, mutta mikä sua, jos pitäisi kiteyttää, mikä sua ajaa työssä? What drives you? Mua ajaa se kehittäminen ja se, että pääsee käyttämään omaa luovuutta asioiden parantamiseen. Ja No, uuden oppiminen esimerkiksi. Siinä niin tietoa vaihdetaan niin suuntaan ja toiseen. Opetetaan muita ja sitten saa itsekin oppia siinä samalla. The cars are becoming more interconnected with anything else. So there is so many possibilities. No, tämä on vasta kehittyvä ala, eli koko ajan lisää ja lisää ohjelmistoja autoihin. Isoin ero muihin on tämä, että meillä turvallisuus on aivan ykkösosa. And you have this multicultural, very diverse teams, and you don't feel like it's a very, very Finnish company. Meillä on niin paljon erilaisia projekteja, että sieltä varmasti löytyy jokaiselle semmoinen oma mielenkiintoinen homma, mistä tykkää, missä pääsee kehittymään. Kuulostaa siltä, että sä oot löytänyt oman paikkasi. kyllä,